kiitosta että moitteita. Jyväskylän puukotustapaus oli myös päivän puheelle. Valtiopäivien avajaiset on meillä, se suhtaisiin vielä lepoisasti. Kaikki kuitenkin sivuuttavat, että ei saanut rankkojen talouspäätöksen kevät. Presidentin tuhkaustekoihin sai vaihtelevan vastaanhuon. Ei se olisi paljon sen vakavampi voinut olla ja mun mielestä on erittäin hyvä, että presidentti Niinistö, joka tunnetaan kuitenkin.